Tervetuloa minunkin puolestani. Mulla on tarkoitus ensin vähän käydä läpi sitä, että miksi me jouduimme Gazan sotaan. Ja sitten sen jälkeen lopuksi miettiä sitä, että mitä Palestiinan solidaarisuusliike voi tehdä. Ja mulla on yksi slaidi myös, johon on koottu vähän näitä Gazan sodan ympäristövaikutuksia. Sitten on vara-aineistoa koskien tätä EUn ja Israelin välisen assosiaatiosopimuksen jäädyttämistä, mutta mulla on niin paljon materiaalia, että se varmaan jää seuraavaan kertaan siltä osin. Lyhyesti siitä, että mikä tämä Arabikansojen ystävyysseura on. Se on perustettu 50 vuotta sitten. Sen päätoimintatavat on solidaarisuustyö, kampanjointi ja mielenosoitukset yhdessä muiden kansalaisjärjestöjen kanssa. Poliittinen vaikuttaminen, me tehdään kannanottoja, vetoomuksia, lähetetään tasavallan presidentille tai ulkoministerille ja pyritään sillä tavalla vaikuttamaan yhdessä muiden kansalaisjärjestöjen kanssa siihen, mitä Suomi tekee. Meillä on tämmöinen hätäapukeräys Gazaan, jonka tuotto lähetetään tämmöiselle terveydenhuolto-organisaatiolle Palestinian Medical Relief Societylle, joka toimii Gazassa ja länsirannalla. Ja sitten meillä on vuodesta 1984 lähtien ollut kummitoimintaa, joka sai alkunsa Libanonissa 2 pakolaisleirin joukkosurmista. Eli meillä on Suomessa kummivanhempia, jotka lahjoittaa 30 kuussa, ja se ohjataan sitten näiden köyhimpien palestiinalaisten lasten koulutukseen. Tämä on tämä, mitä Arabikansojen ystävyysseura tekee. Nimestä huolimatta meidän pääkohde on ollut alusta lähtien Palestiina. Ja ei meillä resursseja riittäisi muihin kohteisiin kyllä tälläkään hetkellä. Jos me ajatellaan tätä Lähi-idän tilannetta, niin siellähän on hyvin erilaisia jännitteitä. Kansainväliset taloudelliset, poliittiset asiat, öljyvarat, uskonnolliset asiat, kansallisuuksien välisiä ja kansallisuuksien sisäisiä jännitteitä ja sitten näitä kolonialistisia ja suurvaltojen hegemoniatavoitteita. Mulla en siitä enempää totea, vaan että se on hyvin monimutkainen palapeli, mikä siellä on. Ja siinä erilaiset toimijat yrittää käyttää tilanteita hyväkseen. Mutta jos me sitten vilkaistaan vähän tätä Palestiinan historiaa, niin 1900-luvun alussahan ottomaanien valtakunnan luhistuttua ekan maailmansodan jälkeen Palestiina jäi brittien mandaattiin. Ja sitten tässä brittien mandaatissa niin brittien ulkoministeri teki tämmöisen Balfordin julistuksen, jossa lupasi perustaa Palestiinaan kansallisen kodin juutalaisille. Ja siitä alkoi tämä palestiinalaisten kärsimyshistoria, jolla ei ikävä kyllä näy loppua. Siihen aikaan Palestiinassa oli alle 1 miljoona asukasta, joista vaan 60 000 oli juutalaisia. 20 kansanliitto perustettiin ja silloin luotiin tämä mandaattijärjestelmä. Ja ensimmäiseksi ylikomissaariksi yllätys valittiin ortodoksi juutalainen sionisti Britanniasta. Ja hän lähti edistämään tätä juutalaisten massamuuttoa Palestiinaan. Ja sillä seurauksella, että sitten siellä syntyi
ajoittain palestiinalaisten vastarintaa, oli palestiinalaisten kapina tätä mandaattijärjestelyä vastaan ja sitten juutalaiset yritti vallata Jerusalemin muurin, mistä seurasi sitten kansannousu ja näin poispäin. Tämä brittimandaatti sitten taiteili siinä toisaalta tämän palestiinalaisten vastarinnan ja sitten tämän juutalaisten massamuuton välillä. Ja siinä ei mitään hyvää lopputulosta saatu aikaan. No sitten lopulta, jos katsotaan, että mitä Palestiina oli vuonna 1946, niin siellä oli isoja kaupunkeja. Osa näistä kaupungeista oli semmoisia, missä juutalaiset ja palestiinalaiset asu niin kuin yhdessä. Sitten oli lähes puhtaita arabikaupunkeja ja sitten oli muun muassa Tel Aviv, joka oli lähes puhtaasti juutalainen kaupunki. No, juutalaiset ääriryhmät alkoivat tehdä terroritekoja ja sitten lopulta britit luovutti Palestiinan mandaatin YK:lle. Ja sitten YK päätti vuonna 1947 jakaa Palestiinan palestiinalaisalueeseen ja juutalaisalueeseen. Ja se jako ei perustunut millään tavalla niin kuin näiden väestöryhmien määrän mukaiseen suhteeseen tai näiden väestöryhmien omistaman maapinta-alan mukaiseen suhteeseen, vaan se oli mielivaltainen jako, jossa Palestiinasta 55% annettiin juutalaisvaltiolle ja 45% jäi sitten palestiinalaisille. Arabit ei tietenkään hyväksyneet tätä jakoa ja sen jälkeen juutalaiset alkoivat käyttää oman käden oikeutta ja vallottaa palestiinalaiskyliä ja ihmisiä kodeistaan. Niinpä vuonna 1948 Israelin valtio julisti itsensä valtioksi, tai Israel julisti itsensä valtioksi, ja samalla käynnisti suunnitelma, jolla vallattiin valtavat palestiinalaisalueet. Siellä tuhottiin 531 kylää, ajettiin niiden asukkaat pois kodeistaan. Siinä tapettiin 15 000 palestiinalaista ja 750 000 ihmistä joutui pakenemaan. Siellä tapahtui verilöylyjä ja karmeuksia. Ja nyt jos katsotaan tätä Palestiinan karttaa, niin vuonna 1947 se näyttää vihreältä. Se on valtaosin palestiinalaisten aluetta, enemmän tai vähemmän asuttua, mutta kuitenkin palestiinalaisten aluetta. Sitten tässä keskellä näkyy, tai toisena näkyy tämä YK:n jakosuunnitelma, jonka mukaan sitten Israelin juutalaisille annettiin se 55% toi valkoisella merkitty alue. Sitten tänne 50- ja 60-luvun aikana Israel sitten vallotti erilaisissa sodissa ja selkkauksissa lisää aluetta. Viimeiseksi silloin 67 6 päivän sodassa, jonka seurauksena sitten syntyi tämä nykyinen tilanne, jossa on kapea Gaasan kaista ja sitten tämä länsiranta täällä Jordanjoen varrella. No kehitys ei ole pysähtynyt siihen, vaan Israel on tällä siirtokuntapolitiikallaan pirstonut tämän länsirannan alueen niin, että nämä palestiinalaiskaupungit on niin kuin erotettu toisistaan tämmöisillä niin kuin Israelin hallitsemilla käytävillä. Ja käytännössä, jos haluaa siirtyä kylästä toiseen,
niin palestiinalainen joutuu menemään erilaisten tiesulkujen ja tarkastuspisteiden läpi, ja se puolen tunnin matka voi kestää monta tuntia. No joo, tämmöiseen on valitettavasti päädytty. No YK teki sitten tämän Israelin tai sen jälkeen, kun palestiinalaiset oli ajettu pois kodeistaan, niin YK teki tämän kuuluisan päätöksen, että palestiinalaisilla on paluuoikeus. Ja jos joku ei halua palata, niin on oikeutettu korvaukseen. Jokainen meistä arvaa, että miten hyvin tämä on toteutunut, ei ollenkaan. Eli kukaan ei ole voinut palata niihin kyliin ja koteihin, mistä heidät ajettiin vuonna 1947 pois, tai 1948 pois. Ja syntyi valtava määrä palestiinalaisia pakolaisia. YK teki seuraavana vuonna sitten päätöksen, jossa perustettiin tämä UNRWA, eli tämä YK:n alainen palestiinalaisten pakolaisavustus- ja työohjelma. Ja sen seurauksena on perustettu tämmöisiä pakolaisleirejä eri puolille naapurimaihin ja myös sitten tänne palestiinalaisalueille sillä tavalla, että siellä on yhteensä 58 pakolaisleiriä edelleen Jordaniassa, Libanonissa, Syyriassa, sitten Palestiinan länsirannalla ja Gazassa. Ja 5,7 miljoonaa palestiinalaista on rekisteröitynyt pakolaiseksi, niin kuin UNRWAn tilastojen mukaan, ja heistä 1,5 miljoonaa asuu näissä pakolaisleireissä. Et esimerkiksi Gazassahan asuu 2,2 miljoonaa ihmistä, ja siellä on nämä 8 pakolaisleiriä, joissa asuu sitten 600 000 ihmistä. Et loput asuu ihan niin kuin normaalisti, ovat asuneet siellä muilla alueilla omissa kodeissaan. Tänä päivänä palestiinalaisia on maailmassa yhteensä 14 miljoonaa, ja niistä 5,5 miljoonaa asuu länsirannalla ja Gazassa ja 2,1 miljoonaa Israelissa toisen luokan kansalaisina. Ja heihin kohdistuu jatkuvasti uhka tulla karkotetuksi tavalla tai toisella omasta maastaan. Palestiinan ulkopuolella asuvista sitten suurin osa asuu naapurivaltioissa, mutta niin kuin me tiedetään, niin Suomessakin on jonkun kokoinen palestiinalaisyhteisö. Että en ihan tarkkaa lukumäärää tiedä, mutta näin palestiinalaiset on joutuneet hajaantumaan ympäri maapalloa. Tässä matkan varrella palestiinalaiset on tietenkin yrittäneet puolustaa asemaansa ja tässä 1900-luvun lopussa ja 2000-luvulla oli 2 kansannousua, joista ensimmäinen päätyi sitten näihin Oslon sopimuksiin, mutta käytännössä Israel mitätöi ne. Toinen intifada oli sitten väkivaltaisempi, ja siinä kuoli paljon palestiinalaisia ja myös loukkaantui. Seuraava steppi oli nämä vuoden 2006 vaalit. Ja näissä vaaleissa ne järjestettiin siellä sekä Gazassa että Länsirannan alueella, ja EU lähetti sinne niin kuin muuallekin lähettää vaalitarkkailijoita runsaan määrän. Siellä oli 185 tarkkailijaa eri EU-maista, ja EU-vaalitarkkailijat oli tyytyväisiä vaalien järjestelyyn.
Se, mikä tuli yllätyksenä sitten, oli se, että Hamas saavutti voiton useissa kaupungeissa ja kuntavaaleissa sekä opiskelijavaaleissa ja erityisesti parlamenttivaaleissa. Eli Hamasista tuli suurin puolue parlamentissa. Ja tämä kilpailijajärjestö Fatah kieltäytyi osallistumasta hallitusneuvotteluihin. Israel, USA ja EU ei hyväksynyt Hamasin vaalivoittoa ja asetti uudelle hallitukselle erilaisia sanktioita. No sen jälkeen käytiin vielä Hamasin ja Fatahin välinen taistelu ja sen jälkeen Gaza jäi Hamasin hallintaan ja länsiranta sitten jäi tälle nykyiselle palestiinalaishallinnolle. Jotta gazalaisten elämä olisi muodostunut vielä vaikeammaksi, niin Israel ja Egypti asetti Gazan saartoon. Eli sinne ei voinut viedä vapaasti mitään tavaraa, eikä sieltä voinut vapaasti matkustaa tai tehdä muutakaan yhteistyötä ulkomaailman kanssa. Ja tämä saartoalue, siellä on Gaza on reunustettu tämmöisellä aidalla, paikoitellen muurilla. Ja sitten siellä on suljettu merialue ja suljettu ilmatila, että sinne ei voi ilman Israelin valvontaa kuljettaa mitään. Ja niin kuin ollaan uutisista kuultu, niin jos sinne joku yrittää vapaaehtoisryhmä seilata laivalla, niin ne pysäytetään ja ohjataan Israelin satamaan ja miehistö vangitaan ja lähetetään takaisin kotimaahan. Että tämmöiseksi se on mennyt. Nämä avustuskuljetukset, joista pidetään tilastoa, niin tämä kuvaa nyt sitä, millä tavalla ne avustuskuljetukset on kehittynyt. Siellä näkyy tämä Gazan saarron alkaminen 2007. Kuljetukset putosi 10 000 rekkakuljetuksesta kuukaudessa 2 000. Ja sama on sitten, jos katsotaan tätä viimeistä jaksoa viime vuoden osalta, tai 2023 ennen tätä Gazan sotaa, niin se oli siellä 10 000–12 000 tasolla, kuukausitasolla, eli 350–400 rekkaa päivässä. Ja nyt me tiedetään, että sehän loppui tässä keväällä kokonaan, että sinne ei päästetty rekkoja ollenkaan. Nyt sinne taas pääsee jonkun verran kuljetuksia. Israel on tässä 2000-luvun puolella 3 kertaa hyökännyt, tehnyt erilaisia iskuja Gazaan. Ja vastaavasti palestiinalaiset on osoittaneet mieltään ja tekivät 18 tämmöisen suuren paluumarssin, joka kesti useita viikkoja. Siellä on ollut jatkuvasti niin kuin tämmöistä taistelua suuntaan ja toiseen. Nyt jos sitten tullaan tähän niin kuin dramaattiseen tilanteeseen, tämä kaikki mitä aikaisemmin kerroin, johti siihen sitten, että Hamas oli radikalisoitunut ja päätti sitten lokakuussa, tai oli suunnitellut lokakuussa tämän iskun, hyökkäyksen Israeliin, surmasi yli 1000 ihmistä, joista suurin osa oli siviilejä ja sitten osa oli näitä turvallisuusjoukkojen henkilöitä. Otti lisäksi panttivankeja. Ja
arabikansojen ystävyysseura enkä minä, niin kuin me ei millään tavalla hyväksytä tätä Hamasin hyökkäystä, siviileihin kohdistuneita toimenpiteitä, että siinä mielessä tässä hyökkäyksessä ei ole mitään puolusteltavaa. Ainut, kun katsoo sitä historiaa, niin se hyökkäys on tietysti ymmärrettävä, että tämmöiseen epätoivoiseen iskuun Hamas päätyi. No, mihin se on sitten johtanut? Tämän hetken tilastojen mukaan Israel on kostanut nämä kuolonuhrit 50-kertaisesti tai yli 50-kertaisesti. Ja siellä on tähän mennessä kuollut yli 60, tai pommituksissa on kuollut yli 61 000 ihmistä ja loukkaantuneita on yli 150 000. Samaan aikaan länsirannalla Israel ja siirtokuntalaiset on tuhonnut palestiinalaisten asumuksia ja räjäyttänyt näitä ainakin yhden pakolaiskylän ja siellä on kuollut yli 1000 ihmistä. Nythän Gazassa vallitsee nälänhätä, joka on sitten vihdoin herättänyt myös muun maailman painostamaan Israelia ja sinne on näitä avustuskuljetuksia tässä nyt ihan viime viikon aikana niin kuin saatu jonkun verran perille. Mutta se tilanne on niin epätoivoinen, että kun se vanha hyvä YK:n alainen avustusorganisaatio, jolla oli jakelupisteet eri puolilla ja hyvä järjestys, niin tällä hetkellä siellä ei ole hyvää järjestystä, vaan siellä vallitsee kyllä jonkunlainen kaos myös näiden avustuskuljetusten niin kuin jakelussa. No tässä on vielä tätä YK:n UNRWAn kautta saatua tai ylläpitämää tilastoa siitä, että kuinka paljon uhreja siellä on. Ja nyt jos tähän nälänhätään tullaan, niin siellä on kuollut tämän mukaan 128, joista 48 lapsia. Ja sitten siellä on 35 000 lasta todettu vakavasti aliravitsemus, kärsivän niin kuin aliravitsemuksesta tai näin. Ja mehän ollaan kaikki nähty telkkarissa kuvia näistä uhreista. Israel on tuhonnut Gazaa järjestelmällisesti. Lähes kaikki sairaalat, koulut, avustusjärjestöjen varastot ja jakelupisteet on ainakin kertaalleen pommitettu tai muuten käyty tekemässä tuhoja niissä. Asuinkannasta on suuri osa tuhottu, infrastruktuuri on tuhottu. Ja nyt ihan toissapäivän Hesarissa oli tämän tutkija Timo Stewardin artikkeli maataloudesta. Ja siinä hän totesi, että siellä on enää 630 hehtaaria viljelyskelpoista maata, joka on niin kuin vajaa 5% sotaa edeltäneestä maanviljelysalasta. Ja kaivoista ja kasvihuoneista on valtaosa niin kuin tuhottu. Kansainvälinen tuomioistuin teki viime vuonna päätöksen, jonka mukaan se asettaa myös muille maille velvoitteita, myös Suomelle, lopettaa Israelin laiton miehitys palestiinalaisalueilla ja olla tunnustamatta lailliseksi Israelin läsnäoloa miehitetyillä alueilla, olla avustamatta ja tukematta
laitonta läsnäoloa. No, mihin tämä on johtanut? Israelin hallitus ei tietenkään ole noudattanut näitä päätöksiä, vaan jatkanut miehitystä ja ilmoittanut nyt ihan hiljattain Netanyahun suulla, että he perustaa lisää siirtokuntia. Länsimaat, Suomi mukaan luettuna, on jatkanut asekauppaa ja muuta kauppaa ja yhteistyötä Israelin kanssa ikään kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan. Ja tässä matkan varrella Gazan sodan aikana saatiin aikaan 3 jonkunlaista sopimusta. Ensin oli tämä 4 päivän tulitauko ja sitten oli viime vuoden toukokuussa tämä seuraava tulitauko, joiden aikana vaihdettiin panttivankeja ja Israel vapautti sitten vastaavasti satoja tai lähes 1000 vankia sieltä vankiloistaan. Ja nyt tämän vuoden tammikuussahan päästiin taas tulitaukosopimukseen, mutta valitettavasti Israel sitten maaliskuussa rikkoi sen aseleposopimuksen ja aloitti sotatoimet uudelleen. Sulki Gazan rajat eikä päästänyt avustuskuljetuksia 2 kuukauteen sinne ja sitten tätä avustushommaa organisoitiin Israelin armeijan ja yksityisen organisaation toimesta ja siellähän näistä avustuspisteistä jakelupisteistä on tullut tämmöisiä kuolemankenttiä, jossa on ammuttu nyt jo yli 1600 ihmistä. Israelin hallituksen tavoitteena on selvästi niin kuin Gazan etninen puhdistus ja saada Gazan väestö joko siirtymään vapaaehtoisesti muualle tai sitten väkivalloin muualle. Trump möläytti jopa tämmöisen ajatuksen, että Gazasta tehdään Välimeren riviera. Välimeressähän on jo riviera, mutta tänne niin kuin itärannikon riviera. Ja viimeksi tällä viikolla Trump sanoi niin kuin haastattelussa, että se on Israelin asia, mitä Gazassa tapahtuu. Että Israelissa on vallalla Netanyahun hallituksessa ja äärioikeistossa tämmöinen unelma Suur-Israelista, jossa kaikki palestiinalaisalueet ja osa naapurivaltioiden alueista niin kuin liitettäisiin Israeliin. Siitä on tuolla hyvä artikkeli tuossa toisessa lehdessä. No, samaan aikaan tilanne siellä länsirannalla, Palestiinan länsirannalla on melkein yhtä surkea kuin Gazassa. Israelin juutalaisten siirtokuntalaiset hyökkää palestiinalaisten kimppuun, tuhoaa heidän asumuksiaan ja samaan aikaan Israelin armeija katsoo hiljaa sivusta, että mitä tapahtuu ja tekee sitten omia iskujaan näihin palestiinalaisten pakolaisleireihin. Ja Israelin hallitushan on avoimesti ilmoittanut, että heidän tavoitteenaan on niin kuin vähintäänkin osan länsirannan alueesta niin kuin liittäminen Israeliin. No, maailmalla nyt onneksi jotain tapahtuu. Ja Euroopan maista viime vuonna Irlanti ja Espanja tunnusti Palestiinan. Ja nyt ihan viime aikoina on useat isommat Euroopan maat, niin kuin Ranska, Iso-Britannia ja jopa Saksa, ilmoittanut tunnustavansa Palestiinan
syyskuussa YK-kokouksessa. Slovenia on aktivoitunut tässä myös ihan viime viikkoina ja ilmoittanut lopettavansa asekaupan Israelin kanssa ja nyt myös asettanut kaikki Israelin siirtokuntatuotteet niin kuin maahantuontikieltoon. Ruotsi ilmoitti vaativansa tämän EUn ja Israelin assosiaatiosopimuksen jäädyttämistä, mikä käytännössä merkitsisi kaupankäynnin esteitä ja yhteistyön esteitä kaikille niin kuin Israelista Eurooppaan toimitettaville tuotteille ja palveluille. Ja Israelin sisällä on sitten lisääntynyt arvostelu. Siellä on 600 entistä armeija- ja turvallisuusorganisaation asiantuntijaa lähetti suoraan USA-presidentille vetoomuksen tämän Gazan sodan lopettamiseksi. Ja sitten 2 israelilaista ihmisoikeusjärjestöä on niin kuin tehnyt selvityksen ja todennut, että Israel on syyllistynyt kansanmurhaan palestiinalaisalueilla. Tältähän tämä kartta nyt näyttää, että mitkä maat on tunnustanut Palestiinan. Ja valitettavasti Suomi on tuolla ei-vihreällä alueella. Mutta katsotaan, miten se kehittyy. Mikä tämä Suomen linja sitten on? Meidän ulkoministeri niin kuin toistaa, että Suomi tukee 2 valtion mallia. Mutta millä tavalla ja milloin, siihen ei ole mitään selvyyttä. Hallitus jahkailee ja tavallaan on kristillisten ja perussuomalaisten vankina siinä, että Palestiinan tunnustamista ei mahdollisesti tulla tekemään. Tai sitä esitystä ei tulla tekemään. Meidän presidentti on taas semmoinen poliittinen eläin, että hän varmaan niin kuin itsekkäästi on hoksannut, että hei, Suomen presidentin vakanssin jälkeen mä haluan johonkin isoon kansainväliseen tehtävään. Ja jos en mä nyt sano ääneen, että Palestiina pitää tunnustaa, niin mua ei valita koskaan mihinkään semmoiseen tehtävään, mihin mä haluaisin. Että minusta mä en ihan usko siihen, että Stubb välttämättä ihan aidosti on tässä ilman omia haaveitaan. No mitä me voidaan sitten tehdä? Tietysti meidän tehtävä on pitää Palestiinan asia näkyvissä ja kuuluvissa ja vaatia Suomen johdolta Palestiinan tunnustamista, asekaupan lopettamista, Israelin ja EUn assosiaatiosopimuksen jäädyttämistä ja pakotteita Israelille. Ihan samalla tavalla kuin Ukrainan sodan seurauksena Venäjälle on asetettu pakotteita, niin minkä ihmeen takia Israelille ei aseteta pakotteita. Me voidaan sitten niin kuin täällä ruohonjuuritasolla myös toimia sillä tavalla, että me ei osteta kaupasta israelilaisia tuotteita. Ja jos me nähdään siellä hyllyllä joku siirtokuntatuote, niin me otetaan yhteyttä sitten paikallisen S-Marketin tai K-kauppaan ja pyydetään, että poistavat tämmöiset tuotteet hyllyltään. Ja tietysti osallistua kaikkeen muuhun tähän solidaarisuustyöhön ja avustustyöhön. Meillähän on joskus ollut semmoinenkin presidentti, joka ymmärsi palestiinalaisten tilanteen. Ja tämä on minusta Kekkoselta todella hienosti lausuttu aikanaan, että mitään pysyvää rauhanomaista ratkaisua ei Palestiinassa ole saavutettavissa niin kauan kuin näille Palestiinassa alun perin asuville arabeille ei tehdä oikeutta. Ja tämä on lausuttu vuonna 1973. Nyt meillä on tämmöinen ulkopoliittinen linja, josta Hesarin pilapiirtäjä mainiosti piirsi, että tämä on tämän arvopohjan noteeraus realismin niin kuin huipentuma, että
presidentti ja ulkoministeri levittelee tai heiluttelee käsiään, että meidän kätemme on sidotut. Eihän ne mihinkään ole sidotut, mutta semmoista selittämistä tämä on. Valtonen toistaa lausunnoissaan, että Suomi on huolissaan Gazan tilanteesta ja seuraa sitä tarkasti. No, tietämättömyys. Jos Suomi olisi tietämätön, niin sehän ei olisi rikos. Mutta nyt kun Suomi tietää ja valtiojohto tietää, mitä siellä tapahtuu, eikä tee mitään, niin se on rikos. Mä luulisin, että mä näihin tunnelmiin nyt lopetan tämän. Kiitos.